3 sisarta. 1 veli ja 2 siskoa ja veli olisi ollut mahdollinen, mutta ei hän sitten lähtenyt. Sitten koin sen ihan normaaliksi jatkaa tästä. Ja toisena minua kiinnostikin se, että sekä metsäpuoli että maatalous. Itse asiassa mä oon aika paljon muuttanut. Mä en tykkää urautua niin perinteisiin. Että mä haen koko ajan uutta innovaatioa ja mietin, että miten mä voin kehittää. Me ollaan siis luomuviljan tuottajia. Näin vuodenaikojen mukaan. Tietysti Suomessa on tämmöinen pitkä ja kylmä ja luminen talvi, niin silloin ei maatalouspuolella kovin paljon voi tehdä mitään. Ei tehdä jo muuta kuin, että valmistellaan sitten jo seuraavaa vuotta. Valmistellaan niin kuin seuraavaa kautta lannoitteet, koneet, kaikki mietitään valmiiksi, että kun huhtikuu tulee tai toukokuu, niin sitten aloitetaan. Niin kuin luonto herää. Niin, se on jännä semmoinen tunne. Niin Suomessa siinä kestää noin 80 vuotta ennen kuin se puu on sitten valmis korjattavaksi, niin sitä ennen siinä on paljon hoitotoimenpiteitä tehty. Joo, se on yleensä metsänomistajalle on se ensimmäinen 20 vuotta on se hoitovastuu. Joo. Ja sen jälkeen se käytännössä rupeaa pikkuhiljaa tuottamaan metsänomistajalle rahaa. Ei kaikkia puita kaadeta ja aina jätetään puustoa esim. Päätehakkuullakin niin tuottamaan siemeniä linnustolle ja tekemään sitä monipuolisuutta siihen tulevaisuuteen ja taimiainekseen.